Joo, niin puolet siis palasivat. Puolet suurin piirtein palasivat tuon, voi sanoa vuoteen 24 mennessä. Nyt, ja yksitellähän niitä palasi sen jälkeenkin vielä. Joo, no se kollektivisointi oli jo sitten menossaan hyvällä vauhdilla. Ei ollut vielä. Varsinainen kollektivisointihan alkoi vasta, siis pantiin vauhtiin jotenkin vuonna, oliko se 1929 tai mitä Stalinin aikana. Silloin siihen mennessä muuttui tämä rajonisointi, hallinnollinen jako myöskin. Tulivat nämä guvernementit ja piirikunnat ja kunnat muuttuivat oblastiksi ja alueiksi ja rajoneiksi ja kyläneuvostoiksi ja niin päin pois. Niin siinä yhteydessä sitten myöskin niin pantiin käyntiin tuo pakkokollektivisointi. Vapaaehtoisesti ei mennyt lävitse. Ja siihen mennessä Leninhan kuoli jo 24, jolloin Pietarikin muuttui Leningradiksi. Ja sitten oli sitten ne jäinöivät siellä Stalin ja Trotski ja Kamenev ja Zinov, niillä oli siellä niitä keskinäisiä riitoja. Ja siihen mennessä sitten jo ennen sitäkin niin Stalin oli saanut ohjaukset niin lujasti käsiinsä ja pystitelineeksi. Joo. Ja meidän kotiväki, niin sinne yhteydessä sitten niin myöskin ruvettiin tyhjentämään näitä rajaseltuja. Ei se ollut pelkästään Suomen vastainen raja, vaan se oli muualla myöskin vähemmistö kansallisuuksien puolella rajalla ja kaikkialla muualla. Niin meidän väki karkoitettiin vuonna 1931 huhtikuun 7. päivän iltana. Se oli pääsiäismaanantai. 2 tuntia aikaa. Joo. Ne veivät sitten asemalle ja sieltä junaa ja Siberiaan, Krasnojarskiin. Äiti oli niin sairas, että hän ei pystynyt lähtemään mukaan. Hänet siirrettiin naapuriin setäni luokse. Setä oli lapseton perhe ja setä oli tullut vasta vuonna 1921 Saksasta sotavankeudesta pois. Hänelle ei ollut vallankumouksen aikaista poliittista rasitetta. Hän sai muutaman vuoden olla vielä. Sinne ne sortuivat sitten koko joukko sinne. Niin Siberiaan. Isä kuoli jo onneksi Krasnojarskissa 5 viikkoa matkan loutuansa. Mutta sitten velimies vaimonsa ja 4 lapsen kanssa joutui sinne. Sielläkin syntyi lapsia. Sinne ne sortuivat kaikki. Paitsi se leski sitten, niin se säilyi ja muutti sitten vuonna, olikohan se 59 vai mitä tuonne Aukusta. Hän kävikin sitten vuonna 69 täällä. Oli pari kuukautta täällä. Hänellä oli velikin täällä ja sitten hänellä oli rippikoulutovereita ja tyttöystäviä pois Etelä-Suomeen ja sukulaisia. Me 2500 kilometriä ajelin hänen kanssaan täällä. Joo. Joutuvatko nämä Krasnojarskin karkotetut jäämään itse tähän paikkaan vai vietinkö heitä vielä eteenpäin? He vietiin edelleen. He jäivät ottamaan jäiden lähtöä Jenisseen joelta. Krasnojarski sijaitsee siinä paikkaa, missä Kauko-Idän rata leikkaa, kulkee Jenisseen virran ylitse. Ja kun jäät läksivät sitten pois Jenisseen joesta, niin sitten me vastattiin laivoja sinne. Isä oli jo kuollut siihen mennessä mutta velimies oli erotettu perheestänsä ja hänet sitten laskettiin juuri pakkaamaan tavaroita vaan justiin viime hetkessä. Sitten lähtivät ja menivät sitten, onko 500-600 kilometriä vai mitä ja alavirtaa Jäämerelle päin, kääntyivät sitten
itänpäin Ankarajoella, joka lähtee Baikalilta ja laskee Jeniseihin sieltä ja oikealta, niin sitä vielä 100 kilometriä ja sitten purettiin. Nämä joutuivat venäläisiin hautausmaahan viettämään sitten öitänsä, kylmiä kevätöitä. Minun omaiseni. Kun minä Armeelle sanoin, että semmoinen kohtalo on kolkkoon, ja älä puhu, no me oltiin onnellisia, kun päästiin siihen hautausmaahan. No siinä oli puut suojana sadetta ja kylmääkin vasta tuulta, mutta kun ne olivat siellä avomaassa, ne toiset oli paljon ihmisiä, niin niille oli paljon kurjempi ollut, vaikka ne kun oli pellolla, kun meillä oli hautausmaa. Ihan kun heidät vaan työnnettiin laivoista sinne ottamaan taas jäljenkuljetusta ja jakelua. No siellä ne oli sitten, ja sitten ne joutuivat kulkemaan siellä Siperiassa, kun olivat tienrakennusteissakin, veli oli jossain Pitjoen latvoilla siellä ja missä he oli. Ja sinne ne sitten sortuivat. Ja hänen vaimonsa oli ainoa, joka... Ainoa oli vaimo, joka jäi eloon. Ja hän sitten, hänen nuorin veljensä oli jouduttu armeijaan ja haavoittunut ja sen omaiset olivat myöskin häipyneet, ei siellä ollut ketään osoitetta muuta kuin tämän veljen leskit ja ne sisarellis osoite. Meni sitten sinne Siperiaan toipumislomalle ensiksi muutamaksi kuukaudeksi. Ja sitten se muutti taas sinne, kun ei ollut tiedän muista omaisista mitään. Kukkaa. Se oli sitten sodan jälkeen. Ja sitten oliko se vuonna 1959 tai mitä kun se ne muuttivat sitten tänne Itä-Karjalan Almukseen. Niillä oli velimieheni, oli jo elässä rakentanut 2 muun kanssa yhteisen talon sinne kun oli se sahalla töissä, niin se sahan johtaja oli sanonut, että tehkää sinne talo. Ja ne pistivät töpinäksi, tekivät hyvän talon, yhteisen keittiön ja 3 huonetta. Ja sitten veljeni oli rakentanut vielä toisen huoneen siihen viereen myöhemmin. No, niillä oli lehmäkin siellä. Tämä on sanonut, että sota-aikana höi aika hyvin. Hän oli jossain sahalla töitä, eikä hän ollut muuta kuin seuraisi vaan höyrypainen mittarit. Ja sanoin, he saivat siellä. He piti syöttää meitä sentään kunnolla, että me pystyttiin tuotantoa pitämään. Oliko tämä siellä Pitjoella siellä kaupungissa? Tämä oli Jenisseiskin tienoilla. Ai niin. Niin. Se ei ollut ihan Jenisseiskin kaupungissa. Maklakovan kylä oli, missä ne olivat. Minun muistan. No sitten he myivät sieltä sen lehmäkopukkansa, kun niin oli siellä ja sen talo-osuutensa ja saivat muuttorahat sen veljensä kanssa sitten, kun se vapautettiin armeijasta ja sitten muuttivat. Ne oli saaneet jotain yhteyksiä tämän tuttaviin sen verran, että tiesivät, että Almuksessa on näitä. Ne muutti sen Almukseen pari pelikulmaa Petroskoista Valtakalle päin, niin siinä oli syntynyt semmoinen puutavaran metsän jakelu ja sorttierouskeskus. Sinne Chalma-niminen paikka. Chalma. Joo, ja siellä oli sitten suomalaisia, inkerin suomalaisia ja muitakin. Ja ne muitakin, mutta ne oli hakeutuneet jollain tavalla kansallisuuksittain silleen, että suomalaiset oli hakeutuneet yhteen taas kylän toiseen päähän. Ja sieltä he saivat ostaa ensin niillä muuttorahoillansa talon, vanhan talon, mutta kuitenkin elivät siinä jonkun aikaa ja sitten tämä veli oli rakennusmies, niin sitten ne oli rakentaneet siihen tilalle uuden talon. Ja Aune sitten veneen lehti teki silleen, että kun se sai pitää aina lehmää, miten se oli monivuotiaaksi se sai olla, niin ennen kuin siitä otettiin veroa ja annettiin lupa, niin hän kasvatti aina vasikkaa ja myi 400 ruplalla sen vasikan, niin sitten otti taas kasvatteli ja oli hänellä kanoja siinä sun toisen muuta, niin sillä tavalla he lääkittelivat kohtalaisen hyvin. Ja tosiaankin sitten, niin minä kutsuin, minulla ei annettu, mutta hänellä oli veli täällä, Jaakko Kisseli, niin kun veli kutsui hänet, niin velje
velikutsu hyväksyttiin, että hän pääsi tänne. Oli pari kuukautta. Joo, hehän muuttivat nimensä Kiijärveksi. Kiijärveksi, joo. Mutta tämä Jaakko ei muuttanut. Ai jaha. Ei. Hän kuoli pari vuotta sitten. Ja hän muutti sieltä, joutui silleen, että se oli karkoitettu ensin Kuolanniemimaalle ja sieltä siirrettiin heidät Sunmuniemimaalle ja kun suomalaiset sitten hyökkäsivät sinne, niin he joutuivat suomalaisten rintamaan tälle puolelle. Ja sitten kun sota loppui, niin tulivat tänne Suomeen. He pääsivät sillä tavalla. Sillä tavalla he pääsivät. Vasta siis 44 jälkeen. 44 kesällä. Minä kävin heitä Petroskoissa katsomassa, kun oli siirtyneet Petroskoihin, kun oli syvärintä sodassa. Siinä on matkavahdella Väinö muutenkin. Kävimme 4-5 kertaa vissiin heitä tervehtimässä. Eikö se ollut aika erikoista tavata siellä? Oli. Kun minä menin silloin vielä Mikkosen äidin, siis Anni-tätini mies, Jaakon isä, ensimmäisen kerran sinne, niin minä olin tietysti sotilaspuvussa ja se oli siinä Jaakon pikku tyttären Sievin kanssa ja Jaakko ja Liisa olivat heinäteossa jossain vähän kauempana. Niin minä sanoin, että onko se Mihail Petrovich, ole. No vieläkö muistat, tunnet minua? En jaksa tuntia, ei kukaan vuotta. Minä en ole muistanut sellaista poikaa kuin Vesalan pieni Juhana. No kyllä minä sen muistan. Ja sitten vaimonsa sisaren poika. Minä no minä olen se Vesalan pieni Juhana. Vai? No en olisi tuntenut. Joo, siitä se alkoi sitten se uusi tuttavuus. No heille sitten kun he oli tulleet tänne Suomeen, niin kyllähän ne kävi siellä, oliko se valvontakomissio vai valvon vai minkä miehet, niin kyselemässä tahtoneet, että se haluaa mennä takaisin. Nyt pääsee. Mikko Setä sanoi, että ei. Onko teitä tuolta väkisin vai oletteko te tulleet itse? Vapaaehtoisesti. Ei meitä kukaan ole pakottanut. Vapaaehtoisesti myötä. No ettekö te nyt haluaisi lähteä sinne takaisin? Se olisi tilaisuuden. No, eihän me tänne olisi tullutkaan, jos meillä olisi takaisin. Mehän olisi jääty sitten sinne. Mitä myötä turhaa reissuja. Kyllä meillä on tarkoitus tänne jääkin, jos ei kerran väkisin viiä. Ei viiä väkisin. No, me ollaan täällä. Ja niin sitten pikkuun. Oliko hän Kiisseli? Joo, aivan. Joo. Kyllä on ihmiskohtalot. Niin. Ihmeellisiä. Joo. Järkyttäviä. Joo. No minä katsoin sitten niitä heidän papereitansa ja sen takia kun Jaakkokaan ei joutunut olemaan kummassakaan armeijassa. Hän oli karkoitettu, hän ei ollut puna-armeija ja kun hän oli Suomessa, niin hän ei ollut Suomen armeijassa, vaan hän oli se Petroskoin kaupungin rakennuskonttorin alkukuljettaja. Siinä on. Ei häntä voi selittää millään tavalla paluuvelvolliseksi. Aivan. Se olikin aika mukava. Ei kummaskaan armeijassa. Minä sanoin, että pitäkää nyt näistä papereista, työkirjasta erittäin kovaa huolta, että näille te voitte aina todistaa, että omat oikeudet. Ja niinhän se kävi, eräänä yönä oli tultukin sitten sinne, ne muuttivat tuonne Toisvedelle. Se on siellä Virtain ja Ähtärin rajamailla ja tulleet valvonmiehet. Ihmettelin, sanoit, että mitä väkkiä tuotte, kun koko kylä teitä suojelee. Että he on saaneet ajaa etsiä, kukaan ei ole teistä tietoinen mitään. Ei tässä mitään, no missä nyt mies on töissä, metsätöissä, kun oli hän ylipäänsä tuolta Enqvistin metsäliikkeen alkukuljettajaksi. Jaakko, niin se oli messi siellä. No, siellä etsittiin toista miestä. Mä sanoin Matti Kiiseli, ei Jaakko Kiiseli. No on se Matti, ei ole.
Ja äiti on Liisa jo sielläkin. Ei ole. Tässä on meidän miehen äiti on Aune Kiisseli, haudattu Sunkuniemimaalla. Tässä hautaustodistus, olkaa hyvä. Ne katsoivat niitä papereita. Kuulkaa, ne on tärkeät paperit. Me otamme nämä nyt mukaan, mutta jollei 3 viikon sisällä näitä teille tulee takaisin, niin ruvetkaa tiedustelemaan Valmon Vaasan osastosta. Näitä säilyttäkää. Ne veivät ne paperit mennessään ja uskoivat sitten ja 2 viikon kuluttua oli kirjoituskirjassa palauttaneet ne paperit. Ja sen jälkeen ei heitä sitten vaivattukaan enää. Mutta hyvä oli Matti Kiisseli takaa, joka oli siis, olisi ollut velvollinen menemään. Ja Matin äiti oli Liisa, joka sitten tuli myöskin Suomeen myöhemmin. Ja Matti taitaa virkaisi tänä päivänäkin Kanadassa. Vai niin? Lähtivät Kanadaan. Niin. Ja Liisa tuli tänne, Liisan mies Mikko oli Kiisseli, oli päässyt tulemaan silloin, kun tämä Kuostia-atomi pakeni sieltä Solovetsistä. Niin. Niin siinä se myöskin sieltä Suomeen. Ja oli täällä, ja oliko se täällä, missä se oli täällä töissä? Oliko se tuolla Hietalahden telakalla vai missä? Mutta sitten tuli Liisan sotien aikana tänne hänen vaimonsa, joka oli jäänyt sinne. Liisa myöhästyi pikkasen, Mikko oli niiden justi kuolla alta pois, kun Liisa tuli sitten. Joo. Et sekin oli kohtavaa. Niin. No mitenkä sun oma uras, sinähän jouduit hyvin moniin jännittäviin neuvotteluihin ja kaikenlaisiin sitten. No minä menin sitten katsomaan, että ei tästä avustuskomiteasta ole mihinkään. Tämähän on tilapäinen laitos ja täytyisi hankkia joku ammatti. Ja niin. Me tulin ottamaan selvää ja mitä sitä voisi jatkaa. Ja, no, minä sitten ajattelin, että tuo kauppaopisto olisi semmoinen Piikarissa, että sinne pitäisi mennä, sillä kauppa on kansainvälistä, että jostain joutuu lähtemään toisen kerran vielä. Silloin minä ajattelin, että jos tulee toisen kerran lähettäväksi vielä pakolaiseksi pois Suomestakin, niin minulla on jo kielitaito pohjaa, minä hankin sitä lisää, kauppa on kansainvälistä, minä pärjään kuitenkin sillä viisi paremmin kuin menen kansakouluopettajaksi, niin kuin ne veinepettäneet meillä. Ja niin minä sitten mutta silloin ajettiin keskikoulu. No, minähän ajattelin, että minulla on 4 luokkaa 7 luokasta suoritettu siellä. Että se suurin piirtein vastaa, kun minä käyn vaan tietä niin venäjän kielestä suomeksi. Mihin minä kyllä pystyn suurin piirtein. Mutta sitten minä rupesin lukemaan, minulla annettiin ehto, että 8 lukuaineessa minä suorittaisin keskikoulun 5 luokkaa. Ja niin minä siellä raudussa sitten illalla panin itseni kuriin ja luin se, nousin kansliaa, seisin oven perässäni kiinni ja 7–10 luin joka ilta. Ja kun sain 1000 markkaa kuussa palkkaa, niin me 300 otin käyttöön ja 700 postisäästä pankkiin. Ja sitä kuria minä piin. Minä aloin 29. päivä tammikuuta 1904 lukea ja se oli sitten, oliko se 7. päivä 8. kuukautta, oliko minä suoritin viimeinen niistä 8 lukuaineista sen tutkinnon ja lähetin paperit ja pääsin Kotkan kauppapistoon. Varmasti huonoimmilla papereilla. Eihän ne nyt tietysti, kun kerran näkivät nyt tutkijat, opettajat, eihän ne ollut antaneet kunnon numeroa säännösellä. Mutta minusta riitti, kun oli 5 ja 6, että me pääsin lävitse. Kun saatiin välitodistus seuraava kerran, niin minä olin luokan priimus. Ja pysyin sinne koko ajan. Että minä kunnioitan siinä suhteessa itseni, että minulla oli niin paljon kuria, itsekuria ja sitkeyttä siihen aikaan. Eiköhän sinulla lie sitä aina ollut? No en tiedä. Myöhempinäkin vuosina. No en tiedä. No sitten minä kävin sen kauppaopiston ja sain ensimmäisen toiminkin heti jo 2 päivää ennen kuin koulussa loppui työ. Pääsin yhteen laivanhuolintaliikkeeseen
Olin siinä 8,5 kuukautta siellä Kotkassa. No se oli myös hyvä harjoitusta, kun juuri sekä laiva huolinnon kannalta, merenkulun kannalta että ulkomaan kaupan kannalta. Ja kieli. Siinä joutui väkisin käyttämään kieliä. Ja minulla on aina mielenkiintoinen harrastusta tuo kieli. Ja siinä mielessä olin sen, niin sitten me jouduin siellä sitten purjehduskausi loppui ja sitten minä sain potkut sieltä lähdön. En, siis muun sen takia, että siellä tuli järjestelyjä. Sen aikana siinä tuli uusi johtaja ja entinen johtaja tuli sitten. Ja ei minun tilalleni, hän oli perheellinen, hän oli 2 lasta ja hän hermosairas vaimo, niin hän sai edes jotain jäi vielä siihen. Ja minä sain sitten lähteä. No sitten minä olin työttömänä mutta minulla oli onneksi, minä olin jättänyt postisäästöpankkiin niitä kouluvelkojani ottamatta pois. Minä sanoin velkojalleni, että saanko me pitää muistanpäivän varalle jotain sen aikaisia 300 000 markkaa. Hän on jupia vaan. Ja silloin ne olivat tarpeisia. No Jukka oli sanonut sitten Viivorissa, kun me olin, niin on se kumma tuo Vesa, sanoi, kun tuossa se on työttömänä, että menisi satamaan edes töihin. Hän pojille kertoo, ja pojat kertovat minulle. Minä sanoin pojille, että kuulkaa, Jukka on tietysti omalla tavalla oikeassa, mutta toissa kesänä, kun minä olin koulussa, niin minä menin Kotkan satamaan töihin kesäksi. Ei siinä ole mitään. Mutta nyt kun minä olen päättänyt kauppaopiston, jos minä nyt menen satamaan, niin minä hyvin helposti jäänkin satamaan. Sillä työnantaja Suomessa on semmoinen, jos minä menen pyytämään työtä, hän kysyy missä minä olen töissä. Minä sanon, että minä olen työtön. Hän ottaa. Mutta jos minä sanon, että minä olen satamassa töissä, hän ei ota. Pojat kertovat vissiin Jukalle tehnyt toivottavasti, että Jukka sai sen selityksen. No sitten minä sainkin töitä tuolta Sortavalasta veljestä Kivisestä, osto-osastolta ulkomaan kirjeenvaihtajan hommat. Ja siitä minä sitten siihen vuoden 28 alussa Sinkerille. Minä tuollahan tuossakin talossa nyt sitten vuosi pari. Minulla oli semmoinen käsitys, että nuoren miehen pitää pari vuotta olla erilaisissa hommissa saada kokemusta. Niin kauan kuin se on tuossa alle 30 ja viimeistään 35-vuotiaana pitää olla jo paikalla. Tai sitten helposti ei enää pääsekään. No siihen minä sitten menin pariksi vuodeksi ja ne venähtyi ne tasan 40 vuodeksi sinne. Päivälleen 40 vuotta oli. Sitten potkittiin pois, kun täytin 65 vuotta. Joo. No mitenkäs sitten nämä kun talvisota syttyi, niin mitenkäs se? No talvisota kun syttyi, niin minä jouduin sitten päämajaa palvelukseen ja minä olin sotilasvirkamiehen asemassa siellä ja se meni siellä Mikkelissä koko se talvisota aika. Ja jatkosotaa jouduin sitten Reino Rasti, majori Reino Rasti, hän oli silloin kapteeni, oli silloin päämajan tiedusteluosastossa ja hän soitti mulle työpaikkaa, että miten nopeasti se pääsi sieltä pois sieltä työpaikasta. Minä sanoin, että mitä tämä uni merkitsee, että onko tämä tarkoitettu palvelukseen astumismääräykseksi. No kyllä sinä voit sen sellaiseksi käsittää, mutta jos siellä välttämättä tarvitset sen paperin, niin kyllä sekin kyllä voidaan lähettää. No ei tarvitse, kyllä minut tästä päästään, uskotaan muutenkin. No mutta kun minun justiin vienyt perheen maalle ja pitäisi käydä se hoitamassa siellä paikalle. Se oli tuolla idässä päin, mikäs pakana sen paikka olikaan, en muista niin. Lööparön tienoille. Että se pitää. No minä menin sitten sinne, mutta minulla oli tullut postiin kotiin vaimon nimiin. Ja minä otin sen kirjeen mukaan ja
menin sinne, sanoin vaimolle, että huomenna minun pitäisi lähteä sinne ja ilmoittautua tuolla Korkeavuorenkatu 21. Päämajan päällikön tiedusteluosastossa. Niin tässä on ollut kirje. Se oli tuolta Penkerkaupungin poliisilaitoksesta. Me asuttiin Pitkäsillan rannassa. Niin hän avasi sen ja sanoi, että hänellä on annettu palveluksen astumismääräys. No, että ilmeisesti junassa mentävä Nokialle sotasairaalaan. Hän oli Punaisen Ristin sairaanhoitaja reserviin kuului, niin hänellä sai myöskin palvelua. Yhdessä me sitten mamman kanssa kauniin aamuna toisen pollarin päässä, toisen pollarin päässä otettiin Porvoon laivaa ja siinä me sitten tultiin Helsinkiin. Mamma läksi Nokialle ja minä menin Korkeavuorikadulle. Mitenkä lapset? Lapset olivat siellä maalla. Ja ne oli pienet näitä 3 kappaletta. Mutta siellä oli semmoinen vaimon serkku, vanha poika. Akusetä, joka hoiti ne. Ja minä vaan soitin sinne kauppaan. Siinä oli siinä lähellä kauppa, Carsonin kauppa. Ja sanoin, että siellä on semmoinen ja semmoinen perhe. Me jouduttiin vaimon kanssa molemmat lähtemään. Juu pois kauppaan. No minä tuun heidät. No otitteko te hyvät ja antaisitte niin sapuskaa, mitä ne tarvitsevat. Kirjoittakaa lasku ja käykää Sinkerin kassasta. Siellä on minulla palkkatili, että sieltä saatte sitten, siellä maksetaan ne laskut. Joo, hyvä on. No meillä on sivuliike Helsingissä täällä käyttö. Niin ne syöttiin sitten sen loppukauden. Näitä vaimoja oli poisiksi 3 kuukautta sen Nokialle ennen kuin se sitten pääsi niiden penskujen takia pois. Joo. Että silleen ne sitten. Ja sehän kaikki olla sitten kotona, nehän olivat välillä aina evakossa. Sitten 44 hänet vasta kutsuttiin uudestaan palveluksiin, kun oli se hyökkäysvaihe. Sitten hän joutui veripalveluun. Joo. No minä olin sitten sen sota-ajan tuolla Aunuksessakin oli mikä missään monessa paikkaa. Ennen sitä hyökkäysvaiheen oli Kannaksella ja jouduin liikkumaan paljon. Se oli näin tiedusteluhommissa? Joo. Tiedustelin linjaa eri tavalla. Me jouduin siinäkin saamaan vähän katsella sitä monelta ja tutustua monelta tasolta. No sitten kun tuli puhkeisi rauha, niin sitten me sain äkkikomennuksen Moskovan. Välirauhaneuvottelu valtuuskunnan mukaan. Minut pantiin Häntiksin käyttöön hänen yhteysrupseeriksellä. Hän oli yhteysrupseeriadjutantti tai mikä on. Mutta käytännössä katsoen siis, minä sanoin, että siis hänen juoksupojaksi adjutantti, hän on kenraali juoksupoika säädösellä. Se oli varmasti mielenkiintoista, aika raskasta. Oli se. Oli. No siellä minä joudun tekemään, vaikka hänen työtänsä myöskin käynnisteitä. Siellä oli musta promemorioita, siis mie muistioita käännettävässä venäjäksi ja englanniksi. Me tehtiin englannin kanssa myöskin rauhaa. Joo, että sillä viisiin. Sieltä kun tultiin pois, no sitten me menin tietysti Mikkeliin takaisin mutta sieltä sitten kun menettiin 5. päivä lokakuuta tuonne Etelärantaan, oli perustettu nimittäin pääesikunnan yhteystoimistukselta osasto, joka piti yhteyttä valvontakomissioon. Sinne tarvittiin kovasti venäjän kielen taitoista väkeä. Ja minutkin komennettiin sinne. No siellä me olin sitten tämän Eversti Karhu oli sen päällikkönä, Ilmari Karhu, myöhempi kenraalimajuri. Me oli hänen kielenkääntäjänänsä ja tulkkina kävi silloin tornissa opissi 60 kertaa. Sitten minut piti jo välirauhasopimuksen mukaan niin kotiuttaa, se ei ollut. Nyt me menin taas tein. Mutta Singerille. Karhuhan sanoi siitä, että antaa se työnantaja
No kyllä se minun tässä tapauksessa laski. No paljon sä pitäisi teille maksaa palkkaakin. Minä sanoin, että no joo, paljonko te saatte palkkaa? No mitä se tähän kuuluu? No juu, sanokaa pois vaan maksetaan. No minä sanoin hänelle sitten, meillä on justiin Sinkerille sodan jälkeen järjestetty palkat oikeaan suhteeseen. Minä sanoin hänelle palkka, niin jaa, onko teillä niin hyvä palkka? Minä sanoin, no se nyt tuli justiin niin paljon, minä en voi maksaa, koska minä en saa itsekään niin paljon. Upseerit oli silloin vähän myöhemmässä. Mutta no majorin palkka minä voin teille maksaa. Minä sanoin, sopiiko? Minä sanoin, sopii hyvin. Minä sanoin, kyllä Sinkerin eron maksaa mulle valta. Onko se niin reilu liike? Minä on se, kun se on tähän saakka maksanut meillä kaikille sodassa olleille palkka.